Joo, eli translaki on ehdottomasti yksi Suomen ihmisoikeustilanteen häpeäläikistä. Eli esimerkiksi YK:n kidutuksen vastainen neuvosto on antanut noottia Suomelle sanoten, että tämä Suomen nykyinen translaki on kiduttamista. Eli varsinkin yksi pahimmista ihmisoikeusrikkomuksista on tämä pakkosterilaatio. Eli jotta ihminen voi korjata juridisen sukupuolensa, niin hänet pakkosteriloidaan. Eli hän ei voi saada lapsia enää. Toinen ihmisoikeusrikkomus, täysikäisyyden vaatimus. Eli vaaditaan, että jotta ihminen voi korjata juridisen sukupuolensa, niin hänen on oltava täysikäinen.